Hei, tervetuloa jumppaamaan. Tämä jumppa on suunniteltu enemmänkin ikäihmisille, jotka viettävät tällä hetkellä aikaa siellä kotona. Suomessa on reilut 800 000 yli 70-vuotiasta, joiden ulkona liikkumista on tällä hetkellä rajoitettu merkittävästi. Tiesitkö, että lihasvoima häviää vuoden levossa 5%? Ja nyt meidän onkin tärkeää pitää yllä sitä meidän tämänhetkistä lihasvoimaa ja kenties onnistutaan saamaan sitä lihasvoimaa näiden jaksojen aikana lisää. Jumppa koostuu 6 eri liikkeestä. Ensimmäisenä liikkeenä nilkat ja pohkeet. Voit istua tuolilla, tämä on helpompi versio, ja pumppaat korkealle varpaille ylös. Haastavampi liike. Ota tuolista tukea, nouse varpaille ja sitten, että sä olet kahden tukipisteen varassa ja voit ottaa kädet pumppaavalla liikkeellä myöskin mukaan. Ja muistathan, että pohje toimii myöskin tämä varpaiden nousu apupumppuna myöskin tuonne sydämen päin. Ota lantiolevyinen askel, toinen jalka edessä, toinen takana ja lähde työntämään taas takimaisella jalalla. Taas nilkkapohje tekee työtä. Tämä on vähän kävelynomainen liike. Ja taas ota vuorokiertoa sieltä vastakkainen käsi eteen taakse. Ja voit isontaa liikettä, miltä tuntuu. Jos haluat haastetta lisää, voit ikään kuin ottaa askeleen ja ohittaa sen tukijalan. Eli ponnistava jalka ja askel. Ja taas ponnistava jalka ja askel. Ota sopiva haara-asento ja lähde tekemään pientä joustoa polvilla ja taas pumppaavalla liikkeellä pehmeät polvet. Ota kädet sieltä heilurina mukaan ja nosta ne ylös. Ylös ja alas. Pidä hengitys mukana sisään ulos. Lähde haastamaan liikettä niin, että vuorotyöntö tulee taakse ja jalka viereen. Oikea vasen jalka vuorotellen. Anna varvas liukua sinne taakse ja taas pehmeille jaloille alas. Ojenna joka kerta polvi takana, purista pakara ja taas pehmeille jaloille sinne alas. 3 variaatiota kyykkyyn. Voit lähteä täältä tuolilta nousulta käyttäen käsinojia tai sitten ihan omin avuin. Apua saat hieman siitä, että kallista ylävartalo eteen ja nouset sieltä ylös. Voit tehdä myöskin liikkeen niin, että toinen jalka on edessä, kallista ylävartaloa ja ponnista sieltä ylös. Ja taas sama kallista ja tuo. Tai sitten voit vähän siirtää lantiota enemmän taakse, kyykyssä painoa kantapäille. Istut, mutta et istukaan. Haastavampi liike tehdä kokonaan omalla painolla. Ja tärkeää, että menet juuri siihen asti, mikä itsestä tuntuu hyvälle. 5. liike. Ja taas pystyliikkeellä mennään. Ota tukea tarvittaessa tai tee ilman tukea. Vie jalka sivulle, ojenna polvi ja taas koukista. Ja taas omalla tasolla mennään. Joko yhden tukipisteen varassa tai sitten kevyesti harjaamalla jalkaa lattiaa pitkin. Nosta taas siihen asti, kun tuntuu itsestä sopivalle. Ja lähdetään askelkyykky taakse. Aloita helposta ja tuo kevyesti jalka eteen. Lisää liikettä, koukistaen tukijalkaa ja sieltä polven nosto taas lantiotasoon. Alas ja ylös. Reisipakara tekee töitä. Onneksi olkoon. Nyt on jumpat jumpattu. Jatka näillä liikkeillä. Kevyesti ja usein. Kirjoita myöskin päiväkirjaa, mistä sä oot aloittanut ja mihin ollaan sitten päädytty, kun jälleen päästään liikenteeseen. Ja kerro siitä mulle, mäkin haluan tietää, miten sä olet edistynyt näissä harjoittelussa. Ei muuta kuin tsemppiä sinne harjoitteluun. Muista, että vahvat jalat vie sut ulos